Hyvää päivää ja tämä video siis koskee enimmäkseen fursuit-heittäjäitä. Mutta jos olet ihan fursuittaja, niin voit silti katsoa sen ja ajatella, että oletko samaa mieltä. Miksi te suittien vihaajat haukutte niitä? Onko niitä pakko haukkua? Mutta en mä siitä suutu, mutta joku muu saattaa suuttua. Ja jos te suittien vihaajat ette tiedä, mikä on fursuit, niin kyllä silleen kunnolla, niin minäpä selitän lyhyesti. Suittaaminen on harrastus, tai sitten se voi olla jopa jollekin elämäntapa. Kasvakankaasta ja vaahtomuovista koostuva elämäntapa. Ja fursuittaminen on hauskaa, uskokaa tai älkää. Silloin saa uusia kavereita ja voi ilahduttaa muita ja itseäänkin. Mutta kuka ei välittäisi pikkuisista kasvopallehvesistä, joita saa tulla halailemaan, ei niissä mitään pahaa ole. Ja jopa heittäjistä voi tulla fursuittaja jonain päivänä, jos se vaan katselee videoita ja on kiinnostunut fursuiteista. Ja sit kun oot katsonut niitä videoita, niin sitten päätät, onko niissä järkeä. YouTubesta löytää myös niiden tekemiseen videoita ja voit tilata tai tehdä itse. Ja jos ette vaan pidä tai vihaatte fursuittaa, niin älkää tulko haukkumaan suittaa ja pitäkää se vaan omana tietonanne. Eipä tässä muuta. Heippa!